Joku täällä äsken tapahtui, kun kuvaukset sammui niin perkeleen nopeasti. Patteri, joku patteri, mikä vittu se olikaan. En tiedä, mistä se johtui, mutta lähdetään nyt katselemaan, kun meikäläinen tiskailee siitä, niin lähdetään nyt sitten katselemaan. Täällä pitäisi ensiksi huuhtoa tuonne näitäkin täällä, niin lähdetään niitäkin katselemaan, kun meikäläinen huuhtelee noita tuolta, niin pääsette tänne mukaan katselemaan, kun näitä huuhdellaan. Älä kaadu. Älä. Pam. Näin tässä sitten huuhdellaan kuumassa vedessä näitä. Täällä on yksi jo kaatuneet, kun perityt. Otetaan se tonne päin. Noin. Kuumaa on. Tuntuu jo sormenpäissä, kun on tulikuumaa vettä, mutta kuumaahan se olla pitää, muuten nämä asteet ei ole kuumaa. Vai ei meikäläinen tiskaa täällä yhtään mitään. Näin täällä vaan tiskaillaan ja huuhdellaan näitä astioita. Tämäkin, mikä oli tosi ruokainen viime näkemältä, semmonen ihan niinku puuronen ja tämmönen, nyt se on kiiltää, kun mikäkin kiiltää. Ja kuivataan se tähän väliin sitten, kun sekin kiiltää taas. Kattokaa, kun se kiiltää. Se oikein kiiltää komeesti. Nyt tämäkin. Näin, se kiiltää komeesti, kun se on putsattu. Ja puhdistettu. Noin. Tähän väliin vähän hörpätään kahvia. Hei. Tähän väliin kahvia. Noin. Sitten saatte siitä tulla katteleen, kuinka tiskit lähtee tästä alta taas yksikön. Se on saksien vuoro nyt tiskata nämäkin, kun muuten nämä menee sillä lailla tosi huonosti, että nämä ei, kun laittaa kiinni, näin aukee kunnolla. Fiskars in the sakset. Fiskars sakset in the house. No, te katsotte sitten, että näin, ei ketään kuitenkaan kiinnosta meikäläisen tiskaaminen täällä. Melkein kaikki tiskata osaa, mutta kyllähän niitä semmosia uusavuttomia on, jotka ei tiskaa, kun käyttää tiskikonetta, mutta sit kun tiskikone menee paskaksi ja heti ei ole varaa ostaa uutta, miten sitten suu pannaa? Sitten kun se uusavuttomille käy niin, että tiskikone hajoaa ja pitäisi ostaa uusi, mutta varaa ei ole, heti laittaa uuteen koneeseen, varaa ei ostaa heti uutta, on vähän rahatilanne semmoinen, vaikka töissä käy. Ei ole varaa ostaa heti uutta. Ei ole varautunut siihen, että olisi heti säästössä, että saisi saman tien ostettua uuden tiskikoneen, astianpesukoneen, astian tiskikoneen. Niin, miten se käsien tiskaaminen sujuu? Silloin kyllä ärräpäitä lentelee siihen mallin, kun ei ole tiskannut käsin kertaakaan. Kyllä sellaisiakin ihmisiä on, jotka ei käsin tiskaa. Minäpä en ole päässyt nauttimaan siitä tiskikoneen, miten tiskikone toimii, mutta osaan sellaista silti käyttää. Jotenkuten kun ohjelma on sopiminen, että se osataan käyttää, mutta en ole sen suloja päässyt tutustumaan niihin koneisiin. Ehkä tulevaisuudessa sitten, jos semmoisen kämpän saa, mihin olisi mahdollista saada tiskikone, niin ehkä sitten joskus tulevaisuudessa. Taitaa jäädä haaveeksi vaan. Aina haaveita maailmaan mahtuu.
Näin se täällä homma sujuu ja kohta sitten lähtee imuria laulattaan siihen malliin, että on roskat lattiota pois, ainakin tästä keittiön puolelta roskat pois. Ja sitten mennään kohta käymään roskiksella, viemään toi yksi pahvilaatikko pois. Akuankka reppu lähtee siinä samalla sitten. Kohti roskia. Siinä oli Akuankka repun kohtalo sitten. Se alkoi prakaan se reppu, että siitä alkoi lähteä sitä pintaa siitä, sisäpintaa. Sitten paistaa kohta päivä läpi siitä akuankkarepusta ja äitikin sanoi, että sitä ei pysty korjaamaan. Mä sanoin, että korjaaksää sitä. Ei sitä kannata korjata, hanki uusi. Mutta mä en mitään akuankkareppua ota, kun ei se kestä mitään. Paska, mikä paska? Nyt meikäläisellä on semmoinen reppu, joka kestää. Nyt pestään sydänkuppiin, sydämiä maailmaan mahtuu. Näin se tiskaaminen täällä sujuu ja itse otettiin niskasta kiinni ja hoidetaan nää tänään pois. Että. Näin. Ja nyt rapukuppikin tiskataan pois, koska tää kahva, nää kaikista helmiin kahva tässä tämä. Näin. Nyt on taas tiskit tossa vaiheessa. Nyt se on taas kuivauksen, eikö tän uuhtelun aika taas. Uuhdella astioita. Ja samalla se on otettava kahviakin. Tässä on kahvin aika. Hervätäis kahvia samalla. Näin. Tällä kertaa. Näin nämä tiskit täällä tiskaantuu itsestään. Ja, tai nyt ihan itsestään. Vähän näytetään, vähän pikkusen on asialle tehty jotain, on tiskattu. Mutta näin ne sitten menee täällä nämä tiskit. Tiskit täältä lähtee sitten näin. Näin ne tiskit lähtee täältä sitten tiskattuksi. Ja tämmöstä. Niin näin ne menee täällä ja tsemppiä ja näin. Nyt meikäläinen sanoi, että kun näin ne tiskit täältä sitten aikanaan lähtee, ennen kuin tehdään ensiksi iso tiskikasa, että mä en joka päivä tiskaile. Että mä en niinku, vähän niinku Matti ja Teppo laulaa, että mä joka päivä töitä teen, joka päivä aamusta iltaan. Ja näin, niinhän ne laulaa, niin mä sanoin, että mä en joka päivä tiskeä tiskaa. Silloin kun on semmonen tiski, että joka päivä en tiskaile. Näin. Joo, ja sitten mä pistän tähän vielä linjalle yhden jutun, että kun yksi kyseli tuolla Facebookissa, että no, laittoi sitä, että menisin töihin tai jotenkin työhön liittyvää, se oli nyt en tarkkaan muista, mutta mä kirjoitin siihen, että mitä työstä saa, mutta rahaa ei saa mainita. Mitä työstä saa, kun rahaa ei saa mainita, rahaa ei kelpaa vastaukseksi, niin mitä töistä saa? Niin laittakaa, jos joku nyt osaa kommentoida sitten, että mitä työstä saa. Heti joku kommentoi, että rahaa tietenkin, mutta raha ei kelpaa sitten vastaukseksi. Joku muu pitää olla, mikä? Joku muu. Ja tämmöstä, niin ei mulla sen kummempaa. Nyt mä jatkan tiskaamista ja näillä mennään eteenpäin. Hyvää tiskauspäivää kaikille!